Seinäjoen rautatieasema ja nyt sitten tuolta Helsinki-Vantaalle ja iltapäivällä lento sitten sinne Piskettiin. Sehän menee tuolta Istanbulin kautta. Ja tuolta 10 tuntia kestää sitten se lentomatka se välilaskun kanssa. Pieniä muutoksia siihen mitä aikaisemmilla reissuilla on, kun on lähtenyt lentäen niin että on pyörä mukana, on se, että ennemmin mä oon pakannut kaikki tavarat aina tuonne pyörälaatikkoon, mutta nyt mulla on kaikki retkikamat tai kaikki tavarat tuolla laukussa. Ihan sen takia, että jos tuo pyörä nyt jää jonnekin, niin mä voin kuitenkin lähteä sinne vuorille pariksi päiväksi vähän totuttelemaan siihen korkeaseen ilmanalaan ilman pyörääkin ja toivoa, että se tulisi sitten järkevästi sinne Piskettiin. Toivotaan, että se tulee ajallansa ja se vaan helpottaa tekemistä aika paljon, kun on pyörä, eikä sitten tarvi ressata sitä. Se ressaaminenhan siinä ärsyttävin asia on. Sitä elämä on muuttunut niin helpoksi, kun tajus, että rullaluistimen renkaasta saa tehtyä pyörät tuonne pahvilaatikon perään. Se on paljon kivuttavampaa tää pyörän kuljetteleminen. Ja sit vaan, nyt kun mä vien ton pyörän tonne, niin mä otan ne renkaat vaan pois siitä, kun ne on vaan teipillä kiinni siinä laudan pätkässä. Niin. Joo, eteenpäin. Kyllä. Pyörä ainakin lähti täältä. Nyt sitten varovasti sen kanssa. Noin. Siellä menee. Jes, tietäpähän ainakin, että se lähti täältä mukaan. Sitähän moni laittokin viesti silloin, kun se viimeksi katosi se pyörä sinne. Tultiin sieltä Jenkeistä, niin että laittaisi sellainen airitagi sinne. Mutta en käytä Applea, ei käytä airitagiäkään. Ja en tiedä, onko Androidille sitten mitään vastaavaa. Voi olla, mutta en ole nyt saanut aikaiseksi tutkia asiaa. Mutta joo, hyvähän se olisi, tai kiva se olisi sellainen. Sitäkin mä mietin, että jos toki se ei välttämättä toimi, jos InReachin laittaisi sinne, jättäisi InReachin päälle ja jättäisi sinne, niin en tiedä saisiko se mitään satelliittiyhteyttä, sitten ei varmaan kyllä mistään sisätiloista saa, mutta siis sieltä laatikon sisältä muutenkaan, mutta Attention last remaining passengers on Pegasus Airlines flight to Istanbul. Okei, Please nyt pitää proceed mennä. to gate number 49. no niin, että mun jähti tänne Turkin puolelle ja tässä muutama tunti odottaa tuota seuraavaa lentoa sitten. Niin. Mitä tässä nyt oikein tekis? Ei varmaan mitään, mut odottaa. Siinähän se aika menee, kun odottaa. Ja Kirgisia. Itse toisen lennokoneessa istuminen on paskaa. Nyt on vielä sellainen minikone, että mä yöllä heräsin siihen, että alkoi ahdistamaan. Ei ole kyllä ennemminkään tullut semmonen vähän niin kuin se on ahtapaikan kammoittunut. Taas viralliset passitarkastukset ja kuvaanot tuossa. Naurattaa tää homma heti alkuunsa, kun Jenkeissä on hirveet sellaiset laitteet. Sä menet sellaisen juttuja, siellä tulee automaattisesti kaikki kamerat ja kaikki. Ja hienot vehkeet täällä. Joku Logitechin web-kamera tuossa ja sitä äijä käy säätelemässä sitä siinä vähän parempaa kuvakulmaa ja sattuu olla vähän ykkösempi kuvattava. Niin. Mut ei kai tää mitään. Ei. Mut joo. Tästä ollaan hieno reissu. Hieno reissu tulee. Siisti Civicki. Joo. Tuota. Taksilla ton Piskettiin, tästä on joku 2:30 kilsaa sinne. Manas taksi. Welcome to Bishkek. No niin, ei siinä sitten muuta kuin Bossikan kyytillä. Tuo meininkiä kyllä tuota pyörälaatikko ja tuo ukko vielä tuli tuohon. No problem. Oh my gosh. Tuota niin. Mielenkiintoista.
Todella mielenkiintoista. Turkish support. Istukseko me laapuri? Ei nääkään nyt ihan mitään tasapainoisempia taksikuskeja kyllä oo. Jännittää ihan perkeleesti. Aeroport Manas. Tosta noin vaan vähän keskikaistaa. Joo. Kävi semmonen juttu nyt tässä, että tapasin tossa lentokentällä sen yhden naisen, joka kanssa oli menossa Biskettiin ja ajateltiin, että mennään samalla taksilla sitten ja nostettiin rahaa siinä ja se pankkiautomaatti oli semmonen, mitä mäkin vähän ihmettelin sitä, että nosti rahan, niin se ei pökännyt sitä korttia itse asiassa pihalle, että se piti näppäillä jotain ihmistä sieltä, että sen sai sen kortin pihalle ja sitten tää nainen nosti kans sitä rahaa ja otti rahaa pihalle, mutta se jätti sen kortin sinne koneeseen. Oltiin tossa menossa tonne Biskettin päin ja se huomasi, että vittu korttia. Ja toivottavasti se nyt löytyy tuolta 3 kuukauden Aasian reissu sillä edessä, että ekalla päivänä hukkaa pankkikortin, niin ei nyt ole kovin hyvä juttu. 7 демба. Жетімін, Или 6. Tarkkana. Kameraga tartып algan. Joo, on hommia hoidettu. Ilmeisesti pankkikortin ehkä saa, mikäli se kone on imassut sen kortin, niin sit se on jäänyt sen sisälle ja se vissiin tänään tai huomenna käydään avaamassa se automaatti. Мы не можем. Давай, Сара. Все, вон там потом. Окей, тебя находишь с ремонтом. Tavallaan vähän käsittämätön juttu, kun täällä on joku tietyömaa ja se hotelli on jossain tossa lähellä. Niin siihen jää vaan autoparkki keskellä vittu tietyömaan. No, tästä sit ohi pääsee, se mitä tarvii. Sitten taas vähän pro-tippejä pyörälaukun sisälle, kun teippaa sakset. Niin on kiva sitten avata tää paketti saksilla. Voi sinne mattopuukonkin teipata, mutta ihan sama pitäisi nyt teippaa, kunhan vaan teippaa. Tää mennään sitten vähän retkeittimeen kaasua ja vähän muita tarvikkeita vielä. No niin, ja sitten vähän ensitunnelmia Kirgisiasta niinku puolen päivän jälkeen. Liikenne ei ole niin paha, mitä ajattelin sen olevan. Toki, että täällä ei nyt ihan samat säännöt ole kuitenkaan kuin muualla maailmassa, missä nyt on ennemmin ollut. Täällä kannattaa ihan nöyrästi vaan nuo punaiset valot katsoa ja sitä mukaan edetä. Sitten kävi retkeittimme hakemassa kaasua ja pikku muita tarvikkeita ja jees. Kyllä täällä tarkenee, 37 on lämmintä, että ei tarvitse pitkiä kaasareita olla. Eikä tässä kuuluu eteenpäin. Varovasti. Tässä löytää uusi näytönsuoja puhelimeen. Lähti tuossa matkalla Bonumin asentama 40 € näytönsuoja irti 2 päivän jälkeen. Niin on ainakin valinnanvaraa näitä kauppoja täällä. On niinku vieressä näitä liikkeitä, kun laittaa niitä. Mutta ongelma on se, että OnePlusaa ei vissiin Kirgisiasta myydä, niin ei tähän oikein tunnu löytymään näytönsuojaakaan sitten siitä syystä. Mutta näitä liikkeitä on niin varmaan tuhansia täällä kaupungissa. Vitsi, näitä liikkeitä on ihan pikkasen täällä. Koko ajan kaikki vaan viisaat me eteenpäin. Mä oon kiertänyt sieltä koko kaupan, tai siis sitä kauppakeskuksia. Ja aina vaan kaikki sanoo, että mene seuraavaan. En tiedä, katsotaan löytyykö. No niin, ja nyt on panssarilasikin saatu ja makso 5 €. Et ei tämä nyt mitään hirveän kallista hommaa verrattuna Bonumin 40 suojaan. Oli vähän työ ja tuska takana löytää se paikka. Ja toikin on joku Samsungin lasi, mikä tuossa. Näyttää toimiva. Jaa, Bisket. Pakkasin aamulla pyörän ja lähdin tonne
vuorille nyt vähän ajelemaan ja tottelemaan vähän tuon korkean ilmanalan. No joo. Eilinen meni oikeastaan siinä vaan vähän tuossa kaupungilla, käytiin kävelemässä sen tohtorinaisen kanssa ja selviteltiin sitä pankkikorttijuttua. Mut se päättyi hyvin se tarina. Se sai se takaisin. Ja eipä mitään. Kiva paikka tääkin kyllä on. Ja nyt vaan tuonne vuorille vähän hengailemaan. Tässä on vissiin tää kansallispuiston raja nyt ja mä en tiedä tarviiks tätä nyt sitten pyöräilijän maksaa tai mitään muutakaan tehdä tästä. Kaikki autot jonottaa tähän ja tässä oli joku kyltti, mistä ei kyllä saanut mitään selvää muuta kuin kuuppekään täällä, että autoille on joku maksu. Mennään nyt tästä ja katsotaan mitä ne sanoo siellä. Tuskin ne sanoo kyllä mitään mitä mä ymmärrän, mutta anyway. Mukavasti on noussut varmaan semmonen 700 nousumetriä ja 800 ja 35 kilsaa. Joo, siinä alkaa olla vähän maisman tynkää. Joo, eihän se mitään maksanut, ei sitä tarvinnut mennä läpi vaan, mutta mistä mä näistä aina tietää. Jees. Tosiaan tässä olisi vielä vähän reilu 10 yhdelle hotellille. Ja sitten lähdetään sen tohtoritytön kanssa vähän haikkailemaan tonne joku reitti. Ja on varmaan siinä vähän reilus paris tonni syötä ja huomenna sitten vielä vähän korkeammalle. Onpa hienoa. No niin, ja siitä vähän maiseman tynkää. Tosiaan 1400 nousumetriä nyt tullut kaupungissa tänne ylös ja semmonen 35 kilsaa. Hyvät nousumetrit. Ihan easyä oli kyllä nousta, siinä oli asfalttia ja ei ollut mitään 10% muuta kuin ihan jossain paikoissa, mutta semmoista tasapaksua ylämäkeä koko matka. Mut joo, nyt tonne päin. Lääkärityttö on jossain siellä jo menossa ja sanoi, että mä menen jotain vaellusreittiä, että tuu perässä sitten kun pääset sinne ylös. Vähän epäilyttää noin vaellusreitit, että onkaan ne vaan kuinka ajettavia. Eikä se selviä. To cross there because that looks really scary. No, it's I was good. like halfway and he was shaking and I was like, I'm not sure. That's safety. Safety bridge. Okay. I think. They're going there? Yeah. Joo, siitä vähän maiseman tynkää vettä hakemassa tuosta joesta. Hyvin kyllä nousi tänne joku ehkä 1700 metriä sieltä kaupungista. Tää on nyt jossain 2,5 tonnin korkeudessa. Ja tässä nyt ollaan yötä. Oli hyvä tuli hirveä ukkonen ja sato hetken aikaa ihan kaatamalla. Ennen kuin tuohon leiriydyttiin. Mutta onneksi nyt on hyvä sää taas. Ei ole mitään ongelmaa sen kummemmin. Huomenna tohon suuntaan. En tiedä. Tuossa on yksi toinenkin kisaaja telttailemassa, niin se sanoo, että sinne ei pääse, kun siellä on joku joki, mutta täytyy huomenna käydä katsomassa, koska sitä mahdollista päästä. Mutta vittu miten siistiä täällä on. Oho. Joo. Varmaan hyvin tällaista se koko kisakin sitten on. Ehkä. Toivottavasti ainakin. Nyt vaan syömään ja nukkumaan. Joo, nyt pitäisi löytää reitti tästä eteenpäin. Tässä on aika hyvin pintaavia jokia. Mutta pitää nyt katsoa, että löytyisikö tästä joku sopiva paikka, mistä pääsit yli. Maisemat. Ai, tää on hienoa, tää on hienoa.
Ei uskalla. Ei viitti lähteä yrittämään tää nyt ei niin tärkeä asia on päästä tuonne toiselle puolelle, että ottais riskejä. Harmittaa. Miksi? No. Ei voi minkään. Joo, kyllä se sellainen juttu, että me tosta yli lähden menemään, että se tavallaan se on turha riskinotto tässä vaiheessa, koska jos tuolla kaatuu ja sitten pyörä lähtee tuonne virran mukana ja kaikki on päin helvettiä sen jälkeen, niin ei se nyt oikein sitä kisastarttia oikein aina auta. Ja tosiaan mä oon 2800 metriä korkealla täällä, niin jos mä nyt täällä hengailen tämän päivän, niin mä tiedän, onko se ihan ok kuitenkin. Tarkoitus oli mennä yli 3000 metriin, mutta ei oteta nyt turhia ja tyhmiä riskejä. Hevosia. Mähän on siis superallerginen hevosille ja varaudun aika runsaalla määrin allergialääkkeitä kun lähdin tänne. Esimerkiksi jos jossain jurtas nukkuu yön, niin siellä varmasti on sitä hevosen hilsettä joka paikassa. Ettei tulisi ongelmia sitten sen kanssa. En tiedä. Sen verran on oppinut hevosista, että on luonnossa kun on hevosia, niin ne luultavasti ne on vapaita hevosia, ei villihevosia. Niiden ero on se, että vapaat hevoset omistaa joku, mutta ne vaan hengailee täällä ihan vapaana. Villihevoset on ilmeisesti niitä, jotka niinku ihan on, kukaan ei omista niitä ja niin edespäin. Mutta kyllä täällä kelpaa olla. Joo, en ole eilisestä leiripaikasta hirveän pitkälle päässyt, 50 metriä. Mutta tosiaan kävin tuolla tosiaan yrittämässä ylittää tuota jokea, mutta se ei ollut kovin turvallista. Niin tulin sitten takas tähän ja suunnitelma on, että mä pistän teltan nyt pystyyn. Täällä näyttää taas vähän siltä, että alkaa ehkä satamaan. Ja on nyt ainakin iltaan asti täällä. Voi olla, että jos ei saada illalla, niin lähden sitten takas tuonne kaupunkiin. Mutta saapahan nähdä. Jees, päätin lähteä tosiaan tonne alas nyt takaisin kaupunkiin. Mulla ei ole tarpeeksi ruokaa, että mulla olisi mitään järkiä jäädä tonne nälissään pakoilemaan telttaan, niin lähden nyt takas tonne alas. Sinne on käytännössä yli 40 kilometriä pelkkää alamäkeä. Ei pitäisi kestää kovin kauan päästä sinne, mutta no, tulipahan nyt vähän käytyä tututtautumassa tuohon korkeampaan ilmanalaan. Ja no, kaaduin, mutta en kaatunut vaan horjahdin. Joo. Olisi voinut vähän korkeammalle käydä vielä ja olla pidempän aikaa, mutta on tää nyt parempi kuin mitään. Tän päivän nyt vaan ollut tossa teltassa, niin on ihan jees. Meillä kyllä liukkaasti tulee alaspäin. Vitsi, kauhea sade iski yhtäkkiä. Näyttää tulevan tuolla edespäin ihan kirkas taivas. Jaa, pitääpä käydä kattoo minkälaista ruokaa seuraavat 2 viikkoa syö. Mitä tuolla tarjolla. Mä oon kyllä loistavia nää pienet kyläkaupat täällä. Ja mitäs kaikkea täältä löytyy? Nuudeleita. Mä epäilen, että mä syön näitä aika paljon tässä reissun aikana. Täällä on oikein isoja pusseja nuudeleita. Joo, tämmösiä kauppoja. Näitä on saattaa olla pienessä kylässä varmaan joku 30.
Ja leipää. Koska on syötävää. Jees. Tuli syömään pizzaa tänne, tai niinku ainakin mä tilasin sen pizzan, en mä tiedä syönkö mä sitä, koska sitä ei näy. Mä jo puoli tuntia oottanut. Iso pizza kokiksen kanssa, niin 754 somia, eli no se nyt on käytäntö vaan, kun kääntää euroa, niin se on 7,5 euroa, niin se on hyvä hintoista ruokaa tätä. Näyttö tuolla takana, mutta mun numeroa ei edes oo siinä. Valitettavasti siinä on niinku nyt on valmiina ja mitä tehdään. Niin kummaskaan ei näy numeroa. Joten voi käydä kysymässä Google-kääntäjän kanssa. Se on mun hyvä ystävä täällä, tulkki. Ja aina hoitaa kaikki asiat mun puolesta. Jees, ja nyt pitäisi vielä käydä kaupassa. Ja sitten pitää mennä sinne hostellille takaisin. Huomenna onkin sitten taas tekemistä, pitää käydä vähän hoitamassa asioita. Isän rekisteröityminen on huomenna. Sitten pitää viedä pyörälaatikko sinne rekisteröintipaikkaan. Mä menen taksilla. Taksit on aika halpoja täällä. Paitsi että yllättäen turisteja kusti vähän silmään, kun me tultiin sieltä lentokentältä tänne kaupunkiin. No joo, ei nyt periaatteessa ihan hirveästi kustu silmään, mutta kun siinä tuli se pankkikorttiepisodi ja sitten ne auttoi kyllä meitä tai sitä tohtorityttöä löytämään sen pankkikortin ja oli tulkkina siellä pankissa. Vaan ei puhu englantia, niin siitä oli kyllä iso apu, mutta se oli sekakaupasta kuljetus. Se maksoi sen mitä sovittiin. Mut joo, eteenpäin. En tiedä kuinka halpaa maahan sitä pitäisi vielä mennä, että viittis ottaa oikein hotellihuoneen eikä tällaista halvinta hostellia, mikä kaupungissa löytyy. No ei tääkään varmaan ihan halvin ole, mutta 3 yötä maksoi, olisiko nyt ollut 45 euroa. Ja 3 yöksi olisi saanut oman, tai niinku, siis kun on hotellihuoneen niinku pyöritsi 100:lla. Mut tää nyt oli taas halvempi. Ja hyvähän tässä on se, että täällä ei ole ketään muita kuin minä. Täällä huoneessa, tuossa on viereinen huone, niin siellä ilmeisesti on joitakin. Mutta niin. No täällä pääsee suihkuun ja täällä saa nukkua ja on kattopaan päällä ja kaikki on hyvin. Niin. Ei tää elämä nyt sen kummempaa olisi, että jos mä otin jossain viime hienossa hotellihuoneessa nukkusin, niin tää kyllä kelpaa mulle ihan täysin. Siitä taas homma käynti perjantai ja tänään pitää vielä käydä vähän ostelemassa asioita ja sitten iltapäivällä on kisan rekisteröityminen ja sellainen briefing-tilaisuus siitä kisasta. Täytyy toi pyörälaatikko saada jotenkin hoidettua sinne briefing-tilaisuuteen tai sinne rekisteröintihommaan, että se kuljetaan sitten sinne maaliin, mikä on joku 260 kilsaa Biskekistä. Niin saa siellä sitten pakata pyörän ja tulla takas tänne kaupunkiin. Täältähän löytyi pieni pyöräkorjaamo. Tämmönen pieni faja, mutta kaiken näköistä. Varmasti homma hoituu täällä ihan täysin. Sitten oli pieni pyöräkauppakin tässä vieressä. Kovasti on pyöriä. Pieniä kivoja pyöräkauppoja. Näissä on aina kiva käydä vähän katsoa, minkä näköistä täällä on. Täällä on perusrenkaat ja vähän pakkoja. Ei täällä nyt ihan mitään varmaan high-end kamaa kyllä ole, mutta
Perusjuttuja kyllä. Pisketiskään varmaan nyt ihan hirveästi on niinku oikeasti pyöräliikkeitä, missä nyt olisi niinku sellaista niinku harrastajakamaa. Tuolla nyt oli jonnin verran ainakin. Saa ketyöljyä sieltä. Nyt sitten vaan hoitamaan sitä pahvilaatekuljetusta ja rekisteröitymään siihen kisaan. Ja sitten on illalla se briefing-tilaisuus siellä. No nyt pyöräboksi on viety sinne rekisteröintipaikkaan ja pitää lähteä vielä pyörällä käymään siellä. Siellä on se rekisteröinti ja katsoo pakolliset varusteet ja sitten on se briefing-tilaisuus vielä. Ja rekisteröintipaikka. Täytyy nyt katsella vähän, että miten tää homma toimii. En ole ikinä tällaisessa ollut. Ilmeisesti täällä tarkistetaan nyt ne pakolliset varusteet. Ja sitten pitää luultavasti näyttää vähän lääkärin todistusta, vakuutuspapereita. Toki että ne on ladattu kyllä sellaisen palvelun, että mä en tiedä tarvitse sitä nyt niinku fyyseenä näyttää enää, mutta sinänsä tää kisa on nyt vähän uusi juttu mulle, koska ei mihinkään kisaan ennen minun tarvinnut mitään lääkäritodistuksia olla, eikä vakuutuksia sen kummempia, mutta että ne itse tietää, että on vakuutukset ihan ok kunnossa. Mut katsotaan miten tää homma menee. No niin, ja rekisteröinti on nyt suoritettu ja ei siinä nyt muutu kyselty noin pyörävarusteet ja vähän yhteystietoja ja InReachiin piti tehdä muutama muutos niin hätäjuttuihin sitten, mutta eipä siinä helposti se meni. Ja yksi juttu tapahtui nyt ekaa kertaa mun pyöräilyhistorian aikana, nimittäin mä sain ensimmäisen pyöräilylippiksen. Mulla ei siis ikinä ollut pyöräilylippistä. Sen takia, koska mun mielestä toi on niin hölmön näköinen. Mä oon kyllä ymmärtänyt tässä vuosien aikana sen, että siitä on oikeasti hyötyäkin, mutta silti se on ruma. Mut nyt mulla on pyöräilylippis. Ensimmäinen pyöräilylippis. 10 vuotta on harrastusta ja eikä oo pyöräilylippistä. Joillekin se on niin tärkeä se pyöräilylippis, mutta mun mielestä se on ruma. Tässä on tosiaan toi kisanumero, että voisi olla ihan hyväkin pitää, että tietää kuka on kuvakin. Ja kyllä, pyöräilylippis. Se on ruma edelleen, mutta siis, mitä mä oon monesti kyllä miettinyt, kun vastavaloon ajaa, niin olisi kyllä kiva olla tää läppä, että saa sitten suojattua sen auringonpaisteen, mutta silti tää on niin ruma, että en tiedä pidäkö tätä siitä huolimattakaan. En tiedä, asioista voi ehkä innostua tässä elämässä ja ehkä mä jatkossa pidän sitten aina pyöräilylippistä päässä. Jees, ja rekisteröinnit ja briefingit ja kaikki viralliset jutut on nyt hoidettu ja nyt kaupasta ruokaa ja pitäisi ottaa ihan rennosti vaan. Fiilikset on hyvin vuoristorataiset, jos niin voi sanoa. Niin, ehkä mä palaan niihin vähän myöhemmin. No niin, nyt on ensimmäinen asia mennyt ihan vituiksi. Otin kotoa 6 sellaista lisää vai vesiretkiruokaa, koska arvelin, että täältä ei nyt mitään hirveän monipuolista kasvisruokaa saa. Otin sitten 6 niitä mukaan. Mä ajattelin, että mulla on 6 päiväksi sitten sellainen niinku, tavallaan parempi ruoka. Et mikä olisi kauhean kivasti syödä, kun leiriytyy ja heittää vaan vähän vettä sinne pussiin ja odottaa hetken aikaa syö se. Idea oli hyvä, mutta tässä tapahtuu asioita. Joo, siis kun olen ollut tällaisessa hostellissa täällä ja jätin ne ruuat tuohon sängylle. Sängylle lähdin sinne rekisteröintihommaan. Se tuli sieltä. Sillä välin oli käynyt siivooja ja se oli heittänyt kaikki mun tavarat roskiin. Koska se oli luullut, että on kirjoitanut ulos. Niin. No, niitä ruokia nyt etittiin sitten kaikista roskiksista. No niitä nyt ei löytynyt kuitenkaan. Vituttaa.
Niin. No. Kyllä tässä on kaikki yrittänyt parhaansa ja pakko se vaan todeta, että ei nyt asialle voi minkään, että ei tässä paljon auta vihanenkaan olla, vaikka vituttaa. No ei maailmasta ruoka lopu. No niin, ja sitten Teron polkupyöräseikkailuihin vähän vakavempaa pohdintaa. En pakko sanoa, että nyt jännittää. Huominen startti jännittää ja huominen alkava kisa jännittää. Jännitys on muuttunut vähän sellaisen stressaavaksi jännitykseksi, mikä ei ole hyvä juttu. Tässä viime viikkojen aikana, tai oikeastaan niin Touripaidin jälkeen, kun ilmoittaudun tänne, niin aluksi oli totta kai sellainen pelkkä innostus. Jossain vaiheessa tuli vähän sellainen olo, että no siinä tuli ehkä se väsyminen, kun meni vähän lujaa hetken aikaa ja oli vähän turhan siistiä kaikki jutut ja näin edespäin, niin tuli semmoinen... Alkoi tulla sellaisia fiiliksiä, että oliko tämä hyvä juttu lähteä tänne. Mitä jos tämä ei menekään hyvin ja näin edespäin. Mutta sitten taas kuitenkin on kauhean innostunut lähtemään. Ja innoissani on kaikesta huolimatta. Huomenna starttaamaan tätä kisaa. Ja sitten kun on kuitenkin nyt sisäistänyt asiaa, että okei, tää ei tule olemaan nyt taas mikään kahvila-ajelu, että lähdetään vähän sunnuntaina lähi kahvilaan vähän juomaan kahvia ja syömään pullaa, vaan tuolla tulee varmasti olemaan niin, tulee vähän uitua syvissä vesissä varmasti ja toivon sitä, että tulee myös mentyä siellä vähän ylempänä vesissä ja että pystyisi ajaa sydämellä. Niin kuin kävi Tour Dividin aikana, että tuli se fiilis, että niin kuin millään ei ole käytännössä mitään merkitystä. Että sen kun pistää vaan isomman vaihteen ja lähtee putkelta ajamaan täysiä, niin se on se fiilis, kun alkaa ajaa sydämellä ja se on siistiä. Et silloin ei tarvitse ajaa millään sisulla eikä millään muullakaan omalla kunnolla tai millä ei ole mitään tekemistä sen, kun se fiilis on niin siisti. Toivon että kauheasti, että vitsi kun tuolla tulisi sama olo, niin se olisi niin siistiä. Mutta sen näkee sitten taas seuraavien päivien ja seuraavan viikon ja näin edespäin aikana, että miten siinä käy. Kuitenkin nämä Tour Divide ja Silk Road Mountain Race on kuitenkin niitä maailman rankimpia pyöräkisoja. Ja se, että mä aloitan mun tällaisen bikepacking kisaamisen kahdella tällaisella maailman rankimmalla pyöräkisalla, niin, ja joka tapahtuu vielä muutaman kuukauden sisällä käytännössä, tai muutamien kuukauden sisällä, niin se, en tiedä, paljonko se sitten kuormittaa ihmistä varmaan ihan tarpeeksi. Ja mitä tämän kisan jälkeen tapahtuu, niin en tiedä. Haluanko jatkaa näitä? Tuliko nyt vähän sellainen yliannostus? En tiedä. Mutta sen mä tiedän ainakin, että kun mä täältä kotia pääsen, niin sit on siisti aloittaa se normaali elämä. Ainakin hetkeksi aikaa. Sitä mä vähän odotan kyllä. En tiedä. Ajatuksia. Halusin jakaa ne ihan siinä, missä kaikki muukin tää pyöräsekoilu hässäkän, niin nämäkin on niitä juttuja, mitä tässä nyt on. Olen täällä yksinäni pyöritellyt päässäni, että saa nähdä kuinka käyrähä, mutta mennään eteenpäin. Ja kyllä se aina se huono hetken jälkeen se hyväkin hetki tulee joskus. Siihen voi mennä aika kauan, mutta kyllä se tulee aina sieltä. Nyt pitää altaa nukkumaan. 2, 1! Se on menoa nyt. Yes.